Se on rakas. Sitten mä annan sulle ihan tän hihnan pään ja sit mä vähän käsittelen. Vähän riakkaa. Seuraavaksi aletaan leikkimään. Eli ota koiralta paluti irti ja panna auto. Ja ota aina panna alta tälleen myötäotteella. Näin. Heitä talutin siihen maahan. Sitten seuraavaksi mä annan täältä leikkiesineen. Mä näytän sen vasta sulle kohta. Niin vedät tän leikkiesineen 2 kertaa maata pitkin, heität mulle, mä heitän sulle ja heität mulle takaisin. Ja tietysti ensin päästät koiran, ennen kuin vedät maata. Joo, ja mä annan täältä lelun. Pyydä koira. Otetaan uudestaan. Heitä vähän. Kato mua silmiin, kun heität. Kutsukoira. Tule. Amor. Tule. Ja sama uudestaan. Tule. Pyydä koira ja pyydä se irrottaa lelu. Amor, tule. Amor, tule. Tule vaan. Tule. Pyydä se irrottaa lelu, ota koiraa panaltiin ja anna lelu mulle. Rupes purkamaan tästä. No niin, seuraavaksi katsotaan miten se lähtee mun kanssa leikkimään. Päästä koira. On kiva. Koira, Mari, tule. Tule. Amri, tule. Yritetään ottaa uudestaan. Otatko vielä uudestaan, niin nähdään uhka. Sori. Joo. Tule. Pyydä koira. Päästä. Kiitos. Pyydä koira. Amori, tule. Tänään. Tule. Sakasta. Uhkaa, mä yritän uhkaa. Anna lelu mulle. Ainakin Nyt sä voi kun pätkästä. kiristit ne solmut mun puolesta. Ota koira talteen. Ei tarvi.